Nyt molemmat akat sitten polvillesi. Samaan tien. Mikä vittu teissä vittu kiehtoo siinä saatanan kusipäässä idiootissa apinassa, joka on vaan vittu aiheuttanut pelkkää hankaluuksia kaikille tässä vittu kaupungissa. Tiedätkö Allu, rakas pallukka, kun vaikka se saatanan apina on sinua vastaan, saatanat harimia, niin se ei käyttäydy kaikkia kohtaan samalla tavalla. Kyllä se vittu käyttäytyy, sillä on mitään muuta kuin... Mikä se tuu hyötymään ees siitä? Ei, mitä siihen niinku... Jotenkin mua ei... Mikä vittu tätä vaivaa vittu? Kaksi elämäni naista saatana... Molemmat on vittu sen saatana kusipään perään! Mikä vittu tätä vaivaa? Mikä vittu tätä vaivaa? Vittu, että te tykkäätte sen saatana idiootista. Noin paljon, noin vitun paljon, että vittu teidän pitää vittu sen saatana niinku... Oikeesti molemmat olla sen perseessä kiinni! Minä olin pörön perseessä kauan ennen sinua. Olin niin mikä vittu siinä on ihan oikeesti vittu? Siinä on mikään vittu. Siinä on mitään vittu, kun se saatana idiootti haluaa saatana meikäläistä vahingoittaa. Millään tavalla susta kyse? No eipä vittu varma! Jos molemmat, toinen kävi vittu treffenä, toinen on vaan vittu niin ystävä. Joo, eipä oo käynyt viimeis kaksi päivää sitten vittu hengailut sen kanssa, saatana. Ja toinen on vittu sen... Ei vittu! Möröltä sen takia, kun kuvittelet, että me ollaan Mörön kanssa yhdessä. Pärkälä! Oseella riistit Möröltä, sen takia, kun kuvittelet, että me ollaan Mörön kanssa yhdessä. Vittu teidän kanssa! Miksi te vittu mulle molemmat laitatte tämmöstä vitu paskaa? Mulla on vittu yhtään ihmistä niin paljon, ketä mie vihaa tässä, kun kaksi ihmistä, toinen niistä on Mörkö. Ja te vittu molemmat vittu sen kanssa vittu chattelette tuolle. Laitatte vittu jotain vittu snapchattia, perkele, whatsappia, tekstiviestiä, soittelette vittu, miittailette, käytte jossa vittu viini-illaisilla, ollaan vaan kavereita, perkele. No ette tiedä niin vittu, ette tiedä. Tässä kaupungissa ei ole vittu ketään niin paljon, ketä vihaa vittu toinen toiseen kuin Mörkö ja vittu Allu. Ja työ vitun idiootit vittu teette tän mulle. Niin jumalauta! Te ette ole Mörön kanssa missään vitun tekemisissä, saatana! No selvä. Asia on selvä. Vittu! Se ihminen on vittu yksi kyrvä syyllä tässä kaupungissa. Jos joku muu MC-kärry ylipäätään kuulee siitä, että työ hengailette sen kanssa ihan vapaa-ajalla ihan omasta tahdosta. Nyt työ joudutte ihan helvetin paskaan kuseen. Työ ette tiedä mihin vitun kuseen työ olette joutunut, jos minä tästä kertoisin jollekin. Kora ymmärtää sen, mutta ymmärtääkö jos? No enpä vielä oikein. Niin, no minä voin kertoa, että se varmaan ymmärtää sen siinä vaiheessa, kun minä sanoisin, että se on hengailla Mörön kanssa jossa. En minä nyt varsinaisesti ihan hengaile. No ei, se riittää, että te jotain niin kuin näette jossain, tai laittelette viestiä tai jotain muuta tämmöistä, niin te kuulisitte, niin mietitte saman tien. Se, miksi mie huuan tänne näin vitun paljon tästä asiasta. Korra,
Okei, Korra saa aloittaa. Missä meidän huosuinen tämän paljon tästä asiasta? Mikä on se syy? Eli Hatmarka, haluat myös sen kanssa tekemisissä. Okei, hyvä veikkaus. Yes. Systeri? Aika sama linja, aika selväksi tuon tullut, että teidän välit ei ole hyvät ja sit voisi sieltää mörkköä, niin sit varmaan myöskään haluat myökkää olla sen kanssa. Joo, ihan hyvät veikkaukset molemmilla, mutta molemmat meni hutiin. Otetaanko toinen kierros vai kerronko? Vaan suoraan. Yritä suojella. Kysy, että vielä ollaan pikku vinkin. Ketä sinä on maassa polvillaan tällä hetkellä? Minun elämän nähden. Wanted dead or alive. Siis... Minun elämään nähden, ketä sinä on polvillaan? Vaimo ja sisko. Joo, ja mitä nää niinku mulle merkkaa? Ne on minun elämäni tärkeimmät ihmiset. Niin. Tää, miksi minä teille huuvan tästä asiasta? Se ei ole mitään muuta kuin veljen ja aviomiehen rakkautta, mutta kun te mennätte nyt itse kusta omat asianne ihan helvetin isosti, noskaa ylös sitä nyt. Te mennätte nimittäin pissi omiin purroihin nyt ihan saatana paljon. Minusta ei ole teitä ampumaan koskaan. Mut te ootte niin vitun tyhmiä välillä, että te ette itekään tajua mitä te teette. Kora, sinä oot MC-kerhon upseeristoa. Jos sinut nähdään tuolla jossain virkahenkilöiden kanssa hengailemassa, viettämässä vapaa-aikaa, se tarkoittaa sitä, että sinä kuolet. Systeri, sinä olet presidentin systeri. Jos sinut nähdään hengailemassa tuolla jonkun mörön kanssa, sillä että joku MC, muu MC-kerro näkee sen, sinä kuolet. Ja mulla ei ole sinä vasta mitään tehtävissä. Niin nyt ihmiset rakkaat vittu herätkää nyt pikkasen ehkä, että pitäisikö vähän miettiä mitä te teette. Ja sen mörön kusipään kanssa niin vittu, että hengaile ylipäätään yhtä. Kaikki ei ole kyse möröstä, vaan ylipäätään viranomaisista. Mutta jos työn mörön kanssa hengailette, niin tylsyt, silloin työn saatte niin kuin meikäisenkin vihat niskaan. Soittaako nyt pikkuhiljaa tyttärille kelloja? Oviesti ymmärretty. Niin. Niin, onnistusko nyt tällainen millään tavalla, koska työ, jos teette tuommoista, niin työ kusette mulle ihan helvetin isoisesti muroihin. Mitä minä selitän, jos Losti ja Perhiletten presidentti pyytää minut jutulle, että se ei sinun upseerista ja sinun systeri, mutta hengalle tuolla tuolle niin kuin virkaveljen kanssa, että no mitäs mieltä me ollaan teidän kerhosta sen jälkeen? Saatteko nyt niinku ideasta kiinni? Joo. Saatteko oikeesti vai sanotteko te nyt no mie otan vittu tai vaikka selkki. Saatteko nyt oikeesti kiinni? Joo. Niin. Silloin, että teistä on tosi kiva hengalla joku kanssa. Se paska kattuu minun niskaan kuitenkin niin, siinäkin asiassa. Täällä sitten joku mikkihiri pajalla nostattaa meidän käsiä tota... No niin, tulossa. Joku vitu SNS mikkihiri, se rupes huutelemaan jotakin tossa. Niin kysy, mikä vitu jätkä se sinä otti SNS.
Tulossa. Kupitun kimppu. No niin, ja auto leipoo vittu kivasti tähän. Joo, pitäkää se sinä on tulos. Pitääks jot hakkeen vai mikä homma? Tulossa. Okei. Mikä vitu lapsi? Mä lapsin se mobiili sieltä tuli, mikä vitun minivani. Kyllä tällainen no, on kerran. Saattaa olla poliiseja paikalla. Joo, saattaa olla. Kyllä meillä oli joku lapsi lisämobiili tuolla vitun kerronta. Oli se, että sä oli joku vitun lapsi lisämobiili vittu. Tää on se. Joku vitun 5 plus 7 heikkiä mahtu tähän. Vittu sitä otan sillä. Otin jo. Mikä? Mikä? Mikä vitun kiiveli tää on? Se on mun auto. Perheauto kuitenkin vai? Mennään sinne vittu. Ei sun tarvitse. No kuka se sinä oot ja mitä vittu se ootkin tuohon täällä? No mitähän vittu se teet täällä? Kysy ketä kaverit on. Mitä? Kysy ketä kaverit on. Kysyt ketä kaverit on. Kysy kuka vittu mä oon. No kuka sinä oot? Kimmo, eikö tullut selväksi? Niin, no mitä vittu se oikein tohut täällä? Kysyn ketä kaverit on? Mitä vittu? On kohta piha täällä. Miksi? Vittu kun ei kertonut ketä ne on. Ihan vaan innen. Niin no miksi sinua kiinnosti, että ketä ne on? Ne tuli kysyä kuka mä oon. Alvo kohta on piha täältä poliiseja. Onks sillä jotain asettoilla taskussa? On sillä. Mulla no anna mulle vittu se SNS nyt. Anna tänne nyt se vitu SMS. Kiitos. Ole hyvä. Hyppää vittu siltä autosta, minä ajan. Anna mennä, me otan tuon perheen. Ja sinä hyppäät kyytti. Minä? Kumpa autoa? Tähän on vitu sulttanne. Tarvitsia kyytiä, haluatko siellä autoa? Mitä helvettiä? Ei me olla lähdössäkään. Mitä on poliisi, tulee vittu pilaa aina kaiken kiva. Niin, joo, meikä kyllä vievä sen perhe alun kyllä piin. Tätä sen perä tuota tavaraa. Käähän vievä sen. No kato, tahossa kun mitä... Ei vittu, nää kansalaiset ajat on ihan pärpäri. Mitä helvettiä se jokin touhu, kaveri? Minä vai? Niin. Onks se vittu radio vai mulle? Joo, ei vittu, kun radio, niin me laitetaan sun. En mä oikein tiiä. Sikotin tätä tosta otan tiiä. Ei tosi SN kanssa riihumaan jonnekin pajalle ja kyselit, että mitä vittu. Mikä sulla on niinku agendana? Mitä? Ei mulla mitään agendaa, se on niinku se ongelma. Mitä vittu? Se on saatanan kaipari sen. Hienosti. Eikä se väärin oo. Katokki, että näppäile sitä puhelinta sun yhtä. Mä näppäile puhelinta. Saanko vetää tämän varulta joku? Joo, se on hyvä. Tiedätkö sä, tuo talvi on kyllä vitun perseestä. Ai mikä on persistä? Talvi. Niin onkin. Aika liukasta on. Tää on kyllä vittu paljon kivempaa. Mä en tiedä, selvittikö hengissä tästä takaa josta, että en luppa. Mulla on paromiilia sen verran varman perässä. No, tiedätkö sä, mulla on vähän sama ongelma, mutta eikö se haittaa vittu? Ei se haittaa, kun ollaan yhdessä sitten käännissä päässä iloisena. Menomaan. Ei onki. Emme sulle mitään tee. Minua on kiinnostaa sinun motiivi vaan niinku tuohon situation, että mistä tää lähti. Ei mulla ollut mitään motiivia, siinä se hauska vittu onkin. Mitä vittua? Kaveri vaan tulee aseen kanssa riehu jonnekin vittu ihan randomisti ja... Ei mulla mitään motiivia. Kaveri tuli kysyä, kuka mä oon, niin mä kysyn ketä ne on. Niin ei ne vastannut. Ei vastannut vittu kyllä muutenkaan, mutta... Niin. Ei juu. Selvä. Mä joku kiertämään. Mikä vittu tulee poliisiautoista, joku tulee ihan vitun kovasti perässä. Ottaako kopteri valmiuteen? Kuitti. Mitä tarvitsee kopun? Joo, mielellään kiitos. Mitä enemmän armoria, niin sen parempi. Joo, haetaanko mun adderit tallilta?
Se on vitun nopea. Ei, kai mä nyt akkutäriä haeta tää. Kiva koraa, et sä jätät tän tarkin ihan tyhjäksi. Miten poliisipartioita pysyy perässä suttani ärässä, niin jos me ajan pittu hanaa tiskissä? Ei, kun se perus poliisipartioita ja me ajan pittu ihan täysin niinku itästä niinku itästä motaaria, se mitä tää sun kihveli kulkee. 3.30 tasaisen. Niin, mut kulkeeko talvikelissä, niin on toinen juttu. Oo, pesillä ajat. Se ei vaan pysähdy ihan samalla. No, no katottas nyt uudelle. Meillä lähdet takaisin paleettoon päin. Otetteko me nyt se kopteri vai eikö? Ottakee vaan, jos me hengissä selvintä sit takaa josta, ellei mulla henki lähettä se. Ei ihan mielenkiinnosta kysyn, kun en oo varmaan pari kuitenkaan käynyt kaupungissa. Niin, kysy pari. Niin, tota. Mitä Timppalle kävi? Timppa oli kuitenkin mun vaimon niin kuin veli. Timppa? Timppa. Siis toi... Mikä se sun nimi oli? Nope, eikä tää vittu muita Timppaa. Ai, Timppa, joo. No se sai taas saa puukosta kylkkeen. Tiedätkö yhtään kuka oli niinku asialla? Ei mitään karua, ihan täysin. Tuntematon tekijä. Ihan joku satana hänkäinen oli. Mä en oo kyllä oikeesti käynyt kaupungissa, että varmaan 2 kuukautta, niin mä oon ihan vitun pihalla. Joo, ei ihan niinku taas olla semmonen perus semmonen perusta puukotus vaan siinä kyseessä. No vittu, ei voi mitään muuta kuin rauha Timpan sielulle. No nimenomaan, just se näin. S-mutkossa tulossa palettoon päin. Mikä se vittu koral... kolaroi? En kolaroi, yritän olla kolaroimatta, mutta kun mulla on vähän alkoholia veressä, niin saattaa johtua siitä, että tän, ei tätäkään ole oikein onnistu tällä niinku, ihan niinku niin pitäis onnistua. Ihan hyvin tää menee. Miten vittu se haluat sen koppuksen? Ihan mulle sama, johonkin semmonen kujalle, missä me voi vettää vaikka energiapaleja, joksi ei petä kyytti. Jos sä menet karoon tästä, niin mä oon ihan oikeesti turpa kiinni, että ei mitään. Mitä helvettiä niin kun... se pitäis sen kanssa ja riihuma jonnekin pohjoiseen pajaleen? No mä kerroin sen vittu. No et en muista ennen kerrouvelle. No siis kaveri kysy kuka mä oon. Mä en kertonut kuka mä oon, niin sit ei kertonut ketä ne on, niin... Siitä se homma eskalautu vittu, tiiäks niin. Miesten välissä niinku homma. Joo. Missä mihinkä tuo laskeutta sillä kopulla? Tää on burgeripaikat vaikka. Joo, se leivä mieksy vaikka burgeripaikan läpi sitten. Ja muuta sitten tietää me olemassa. Ihan käsi sydämellä sanoa, että en tiedä yhtään kuka oot, että... Et varmaan tiedäkään. Alluista ne puhuu, mutta... Kenestäkään? Lusta. Niin, juu. Se on tää paleton semmonen vannapikeisari, ihan vittu mulkkuntavari, ei kannata niinku... Ei kannata niinku olla millään tavalla. Joo, ei mitään, heippa. Joo, ei mitään. Burgerimestan taakse nyt. Joo, ollaan. Tulossa. Joo. Ollaan siitä, kun tuut ovesta, niin oikein. Jottakai ja poliisi. Mennään. Aja. Kuka meillä on kuskina? Karlos. No toivottavasti Karlosussa on lentänyt, mitään kun poliisi... Pusarilla pystyy poliisikopun jätettämään helposti, jos osaa vaan lentää. Kyllä musta tuntuu, että Karlos meistä kai osaa paremmin. No niin, vähän eppäinen tuota tunnelle ja sitä ollaan jotenkin tällainen. Kerro. Meidän kyymissä. Ootte ok? Joo, ei se poliisikopu olla, että ei nyt yks lipos SMG-llä, niin eikö se... Se on semmonen... Minkä tyyppistä stunttia mä oikein keksisin näillä, mitkä nyt en tehoa? Mut
Löytyyhän niitä, siis kyllä tällä niinku kaupungissa tää jätä poliisikopu ihan helposti, jos panossa olen. Se vaattis tästä, että tossa olen. Mikin vaikuttaa vähän ketterämpää. Niin, tää auttaa tosi paljon ketterämpi kuin poliisikopu. Se pystyy nimittäin, että mut se edellyttää sitä lentämällä matamalla. Miten pystyy tuntuu, että perässä? Ei oo tänne purkeri vesä. Mie voin kysyä tästä. Se on joko tai se on joko poliisin takavarikossa tai sitten mulla on etsarit perässä todennäköisesti. Sitten heti vasemmalle tai oikealle, just näin, ja sitten heti oikee, ottaa sitä oikee. Hyvää, helvetin hyvää. Siellä se vähän haahkui, se haahkuilee pikkusen. Se rupeaa heti haahkuilemaan, kun me lähdetään niinku tolle niinku kiertelemään tää taloja. Tää lauta, Carlos, on hyvä lentämään, mitä helvettiin. Se nyt, se otti poliisilta kutu, se otti tonne, että se lentää yllälle. Tarkoittaa sitä, että se antaa meille mahdollisuuden lentää jopa tunnelin silleen, että me jätetään yksinä tunnelissa vaan limattava pois ja jatketaan sitten tulee smoothisti vaan matkaa sitä, mutta kiertelee nyt näitä taloja hetken verran. Joo, hyvä, helvetin hyvä suunnanvaihto, just näin. Se katsota poliisikka lentää. Jes, hyvä, ne jäi sotki. Niin, ei nähnytkään, hyvää, lennä vaan suoraan pois. Ei näy mitään, enää takana. Ei se jäi. Kuka sen heitti kepappi matkalle, et saatti sen verran sotki? Mikä tyyppinen annos, oliko 6 kiloa? Oho, taas olla 6 kiloa jo. Tulee vaikka majakalle, mie siihen, mie majakalle, nähdään siinä, mie sä jätkät jättämään majakalle ja näin, että on matka, sitten nähdään siinä, jättekä majakalle. Mikä helvetin suihkarri sinä muuten lentää nyt? No niin onkin, toi ei oo mikään nimittävältä tavallaan suikkari, mikä tossa lentii. Mitä sille mun RS:lle kuuluu? Täällä se on, ajako. Ei oo hyvä, ei oo yhtään tuon suikkari tässä tilanteessa. Mietin vaan, että onkohan mulla hau siitä perässä. No tähän se jätti kyllä käynnissä, että mietin se on tallilla. Tässä ne pyöritäs. Saatana, voi vittu. Lähtekää jatka täkkiä jollekin piiloon tällä. Ei puhuta se koti pois. Penkkää. No meitä vittiin seuraa hävittää tai jotain täällä Heikslannista. Pahat tilanteet. Nyt voi sanoa, että on jätkillä vähän pahat tilanteet, kun hävittää jahtaa. Ei, mitä juuri pitää on ne ennenkin hävitetty. Okay. Ah niin, tää pusarilla hävittäjä, no eihän siinä. Voihan meistä kokkilla amppu tässä. Mitä? Mistä tätähän tuli? Oo. Mä ollaan sitten krangarilla. Juu, ei se kukaan päästä. Eikä. Kukas vittu se sinä oot? Mä asun tossa. Aa, se asut. No, ootteks häiriöä? Me ollaan parisuhteen neuvottelua täällä pitämässä. Juu, minä lähen. Joo, ei mikään. Mitä käy hyvää päin? Oliko paljon tässä hirveästi poliisi? Ei ollut hirveästi. Carlos vähän niinku suhteen, että itse asiassa lentänyt se kopun vielä. No ei sitä, eikä mutta se poliisi kun laitettu. Voinko minä ajaa ollut? Mennään vaan lähdetään. Tule nyt kyytti. Ei me laita kovasti, me mennään ihan rauhaan. Jaha, meidän nyt nopeudet on tähän. Katsotaan ensimmäinenkin.
Tää on sit todella liukas. Todella liukas. Ai hän liukas. Sinäkin. No, no näytä mulle. Saa nousta. Niin, ei mulla siis niinku... Kai sinä nyt tajuu, että minkä takia minun... Nyt se lähti, se ampuu vaan meidän kopteri ja lähti pitkään. Minkä takia tuolla oli pakko tehdä? Ihan rehellisesti ollut, en tajua, koska... Se nyt on nimittäin korkeaa. Ihan selkopuhettakin. Ai, tuo tunnut tajua, tuo tajua on tähän mennessä. Mulla on tästä puhuttu ennen. Te ette jos siellä vaan kielletä sieltä, että perustella niin... Mulla oli se kaavo pieleen, kun siinä on semmonen satana riippu. Kun siellä perustelit asiaa, niin kyllä meidän niinku olisi ymmärtänyt mitään vitun aselleikkiä. Niin. No, tuotte sen nyt sitten tajusit sen. Mun kanssa tarvii puhua aseen kanssa. Kiitos muuten tästä. No ei minä sinun kanssa... Sulla on pestänyt sun luottamuksen kahdestaan. Niin asin, sit joku pohjoisessa kaavo. Tuliko sinne kahdesta? Et tullut. Eli koska oli systeri mukana, niin, niin. Selvä, selvä. Niin. Onko mulla nyt ase kädessä? Ei ole. Niin elää viitti. Minne en ole sinua kertaakaan osoittanut asella? En kertaakaan. No, olenko minä suoraan osoittanut sinua asella sille niinku... suoraan tähdeten johonkin ruumiin kohtaan. Äsken. Mut kyllä ton, siis voin sanoa, että pahalta on tuntunut vähän viime aikoina. Vaiko? Kö? Joo. Tuo? Kuka? Mitä hel... Voin mä auttaa tätä? No et voi auttaa, kuka helvetti sinä olet? Upitu, mä oon työntekijä. Mä tulin vaan... Sä vittu! Mä... Joo, vaihettais paikka. Joo, ei mitenkään sun käytävässä tule. Voi vittu, mikä hajoutuu saattana kaverille. Kaikki tulee orenpellyt ja lasen. Voiks mä auttaa teitä joten? Ei jumalauta, vittu mikä. Ei saattana mihinkä. Me ei jaksa tätä elämää tällä vittu eteen vittu. Voiks mä auttaa teitä joten, kun mä räpylät ja lasen? Moi, kuli. Meitä oli sukeltamassa. Ei tää muuttu tuunipaikkaa, ei mitenkään muuta. Sillä vaan tässä kyselle. Mitä haluut? Aja vaikka. Mä lähden tästä nyt nukkumaan. Joo, ymmärrän. Hyvä yötä, kulta. Mitä? Backupia. Ottanut.
burgerimästän taakse jonnekin sinne. Ootko siellä nyt niinku kusessa vai ne poliisit? Oon minä. Oon mulla hanko tässä, mutta tuossa sinne. Kuinka monta sinun jahtaa? Monta. Pari, kaksi, pari. Oliko niin puhtusapua vai? Tulee nyt vittu vaan vaikka paletun tallille vittu se kirittä. Matkalla. Tai kerho ette, ihan sama. Kerho ette on vaan parempi. Tota... vähän... Tota. Aikaan hake tallilta auton ja tuolta sun kyt. Menee hetki. Joo, kato ottaa selvinkin. Piilossa tällä hetkellä. Hyvä. No oli helvetin hyvä. Aja vaan. Oli helvetin hyvä tulla. Oli ajautus oli pitu vitun kohdilla. Kyllä tässä on vähän. Onks meillä vittää backplania vittu tähän. Joo, me voidaan tulla vähän sinne. En oo muuten sitten ajanut talvella tällä, että tota... ei se mitään, on vaan arvennus. Ja arvennusti vaan, kyllä se siitä luistelulle. Tota, mulla on semmonen idea, että jos me saadaan siihen jossain vaiheessa hirveen gappi, niin me hyppään pois kyvistä ja katsotaan lähteekö se minun perään. No joo, se voisi olla. Onko sulla mitään kannussa? Sitä oli. Ei. Tää on. Lämpö. Juu, varkkaan. Me ei niin tuota paikka saa poliisit, jos ei muu. Sulla on MK, mulla on SMG, onko sulla julismitte? Mulla ei oo mitte, mut on rapis. Juu. Ei kyllä se... Joo, ei sillä mitte. Jos mä saan niin vaan hyvää kappia, niin kyllä mä ei kaikesta. Ei mitään hätää. Ei, yksi on peräs. Mä voin melkein heittää vittu vaikka pysyä tähän saatana heittää poikittaa. Ei, nyt on iso hätää tää vittu leikkoa tää. No ei se haittaa, kun meillä on yksi paltio perässä. Mä otan kaksi aseukkoa, siinä on yksi ukko korkeetta. Vittu lasetetta se vaikka siinä. Okei, okei. Mahtuuko kyytti? Mene. Kyytti, Neron kyytti. Joo, me lähdin kipiin. Neron kyytti tähän nytten. Nyt. Juu, tässä olemme. Mä vuodan sitten, mutta onko se toistaiseksi ei ole? Ootko seifi? Ollaan. Lelei veti hyvä. Vittu tää muuten luistelee täkkiin, mutta joku kikotun tällä kädellä. Meillä on vittu ajaa hirveen kokonaisuutta, mutta ei sekään mitään perään. Ajaa johonkin. Mitä paikat vuodat sinä vai? Miks ne aina mun autoja vittu? Mä en tiedä ketä vittu ne on muijat oli. Vittu sanoo, että ollut ota. Ne oli meidän muijia. Oli vai? No niin paikka sinne. Ketä vittuja ne oli? Ei meillä kellään meidän muilla on neroa. Okei. Tai jalat, että mennään piiloon tuolla noita junia vaikka. Pikkusen eskaloitu täkki. Joo, ekaa kertaa on minun poliisin kohdalla. Täällä on hyvä katto. Tule tänne.
Joo. Ei jos on se... Numero pohjassa. Korjaus. Menkää toi johonkin safe. Meni vähän miten meni tääkin homma nyt taas. Niin meni vähän eskaloittaa taas tääkin. Kysy sataan, että mitä tässä on elossa. Ei tässä sisältä näkyy niitä... Meillä on poliisi perässä. Missä tuo ootte? Missä on poliisi perässä? Missä? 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 Ei tiedä. Missä on poliisi perässä? Tätä varmaan koettaa selvitä puhumaan. Kattois takaportilla auto, jos siellä ei ole auto, niin sitten ollaan jännäärillä. Ei se haittaa, kun se on ei välttämättä kerran nyt kuulu, että tässä on melkein ihan sama, että me ei päälle tänne kuljettaa ne kuitenkin etelä. Ne ei kuljeta niitä keskimaahan tai millekään muualle. Joo, ei se haittaa. Ei se haittaa, kun meitä upuarat, heitä upuarat pajalla. Mennään tuossa sivuovesta sisään ja... Siinä sivukujalle. Ei tän. Joo. Toiselle sivuovesta. Ei, mutta tiedätkö, semmonen case, että eihän menkään, mistä vitosta me mukaan mennään sisällä? Mennäänkö me niinku siellä? Sivuovesta mennään, koska ne tuopi takaovesta, ne tuopi ne sisällä ja... Haluatko sä sen tirkan tässä vai mennäänkö mun molemmat sinne? Oota, mulla pitäis olla tirkka, mä ei pii ehkä mukana. No ei me mennä molemmat sinne. Mä ajattelin, että auto tonne sivukujalle pakkia. Tästä sinne, mistä tultiinkin. Sitten vasemmalle. Oikealle tähän kujalle. Aja auto vähän vähemmän piiloa kohta. Vähemmän piiloa? Niin. Enemmän piiloa. Siis anna mulle se tiirikka, mihin mennään tiirikautumaan tuon oven auki. Tuosta, kun se onkin vielä tyhjä autolla. Haloja, kuuluu? Juu, nyt kuuluu. Etuovi auki, saatan. Joo, talo. Onko sitten näkyy nyt kuulunut mitta? Ei oo ainakaan paletossa. Entäs keskimaa? No mä käyn vaan kahta paleton asema ja keskimaa asema vai? Kävin kahta tän kerhon edusta ja laitoin oven kiinni kerran. Puolesta. Katsotaan nyt mitä toi toinen kanssa tää peli on vielä, että jos me niistä päästettäis vähän helpommin. Ja käsi ylös, käsi ylös, kädet ylös, nyt sinä nosta ne kädet ylös, vittu. Saatana, minä tulin sinun selän takkaan, niin nyt vittu lopetaa. Nosta ne kädet ylös. Perkele, meillä on täällä useampi, nyt lopeta vittu toi. Mistä ne useammat on?
Siinä. Okei. Niin, nimenomaan. Rauhoitu. Joo, meillä on tilanteet. Musta tuntuu, että meillä on vähän ylivoima tässä. Joo, jos tulee yksi asemalle ja mun auto tulee kuulemma asemalle myös. Sarakamelle, jos sä pitää perseessä. Käännä vaan selkä tänne päin, niin kuin täällä on siukin. Mitä te haluatte? Ne haluu kuulemma vain jotenkin. Käännä selkä tänne päin. Jossun kanssa, mutta... Mitä tapahtuu mun autolle? Onko sitä koomia auki? Mä voin avata sen. Tutkittavaksi. Joo, parasta olisikin. Joo. Oliko sillä useampi konstaapeli? Siellä oli ainakin yksi peli. Onko se toinen portti auki? Joo. Lähde sinne mukaan, niin me katselemme tänne kaverin täältä. No niin, katsellaan mitä sulla on taskussa. Ota nuo luotiliivit pois. Ota pois päältä. Joo. Niin, mutta lähet jos eskaloittuu takana. Anna mulle. Ai se eskaloittuu jo. Takapihalla tilanne hallussa. Anna lippaat. Joo, me ollaan tulossa. Pohjoisesta etelään, että jos tarvitte kyytiä jollekin. Ei oo kyllä tussaria itsellä mukana, mutta... Montako tätä on? En itse asiassa tiedä paljon tällä asemalla on tällä hetkellä. Okei, selvä. Joka tänne on tulossa. Päästekö te pihalle sieltä asemalta? Anna lippaat myös. Annoin sulle. Okay. Me ollaan tulossa hakkeen tätä kohtaa. Olkaa seipissä hetki aikaa. Me ollaan itäisellä tulossa. Laskepaan kädet. Tuo on vähän tää, kun mä tänne sankarin kanssa pois täältä. Joo. Menkkävä. Semmosti info, että ei kulma kannata ottaa näitä mukaan, että tässä on joku homma, mikä on. Vaikea selittää nää asiaa, mutta ei kun me kannata ottaa tätä yhtä mukaan. Ei otetakka. Tule tänne. Ei, siis nyt, niin just. Nyt puhun tästä siviilistä, en tästä virkavalla edustajasta. Jaa, no kyllä se on varma se otettu mukaan. Mulla vaan ei kannata. Missä sulla on avaimet tuohon porot? Se on ihan pitusti helpomaan. Kiitos siitä. Mitä te nyt haluatte? Mä otetaan tuo yksi mukka. Takapihalle nyt marras, mulla on poliisiauto tässä, niin mennään tällä pohjalla. Systeri, missä se on? Missä se on? Se jää nyt sinne, se ei vittu tullu. Siellä on jo mitä vittua? Miksei? On se nyt ollut ihan täysin varma, että siinä hallat ottaisiin. Me lähetti jo helvettiin sieltä. Polttoaine punaisella tässä poliisiautossa nyt tarvittaa nimittäin kyytiä tuonne tunnelille. Joo, me tarvitaan kattaa tätä rakkaan. Kava tallilla, että me voin tulla minun auton. Missä se meidän Nero on? Mitä vittua, miksi ei jää sinne sisälle? Kuulemma... häneltä oltaisiin kysytty vaan pari kysymystä ja se on ollut siinä. Ja nyt kun mä käytin riehommas tuolla, niin tuota se näyttää paljon luonnollisemmalta, että hän ei periaatteessa liity sitä hommaa mitenkään. Eli periaatteessa mä piti hyvällä tuurilla helpottaa sitä ja mikäli ei, niin no sit kun mä voin pistää vaikka oman vittu kilin huutamaan ihan sama. Niin justii. Ankkalammelle kyyti, kiitos. Joo, me ollaan tulossa kepsissä. Saa vastellaan. Lukkaa ylös niitä tikaa. Me ollaan mennä perkelille piiloon siksi akka. Okei. Frendejä. Tultti piiloon. Maltako heti? Onks lekko? Tulukkaa tänne. Ollaan perkele täällä piilossa. Joo, ollaan kohta siinä. Joo. Perkeleen etuoven edessä, NYT nyt. Aja vaikka sisällä, ollaan hetki tässä, ajaa sisällä. No en oo kuskina. No sano sille kuskille, että ajaa tänne sisälle.
oikea puolin mä sen hallin. Se on lukossa. Tuonne. Ei kun Jaani tonne. Onko tuo teidän mielestä oikea puolin mä sen hallin? No, oikea puolin mä ne omi tiedä. Sen tyyppistä. Joo. Kuka tuo myrkkeli on? Joo. Se on Julia. Ai se pohjoisopajatyttö? Ei. Kukas se? Nikanderin kavereita. Aa, se on Nikanderin frendei, no sitten. Ei löytynyt muuta auttavaa kättä, niin piti Julialle soittaa. Joo, kunhan soitit jollekin. Jatta piilopaikka. Joo. On vähän pahat tilanteet. On, meillä on vähän pahat tilanteet nyt. Joo. Täällä on ollut allukka irti tänään, niin tota... No elää minua syytä kaikesta perkele, kun poliisit aina jahistaa, satanaa. Niin. Täällä on hyvä olla piilos. Tää on ihan hyvä piilo, joo, kiitos. Kuinka vertsa? Äsäikähän sitten meillä on kerron puolella on, tuota niin, niin allu ja nämä. Alkuilta oltiin Lostin kerholla oltiin piilossa ja nyt ollaan loppuilta vissiin täällä piilossa. No joo. Vähän eskaloitu. Mikä tämä valtio vierelli. Niin. On mennyt tosi vahvasti tosiaan. On mennyt tää ilta oikeastaan niin putkeen kuin vaan voi mennä. Joo, ei meillekään häävisti mennyt. Jouduttiin tuossa yhdet liivit polttamaan. Enää perkele, no. Sakaarin liivit poltettiin. Se tonne Lostille. Sakari lähti Lostille sinne. Vai? Ei, kun me viettiin se käsirauvoissa sinne ja se sai siellä sitten loppukäsittely. Sakari. Niin. Voi vittu. Vähän liikaa perseilin. No joo, no me on kuullut sen perseilystä ennenkin. Se taisi olla vähän semmonen aika tuulilla käypäinen kavari. No joo, se oli se alkuaikkona, se oli ihan tuota niin asiallinen, mutta nyt se vähän jotenkin on villiintynyt. Joo, ymmärrän. Ei ne tätä missä on nähnyt missään vaiheessa. Tällä ei ole muita kuin päällä noista meidän puista, niin sitten ei. Niin jo. Kiitos. Sitten on saran. Pahat tilanteet. Ja sen systerille kuuluu, se olisi kiva tietää. No saran vissi oppasi sitä vastaan potkalla. Onko ne jostain voinut tuomita sen? Niin, sitä on varmaan tuonut. Ei niin, ei varma, ei. Kyllä me voisi vähän tuntua, että jostain ne on keksinyt syy. Mille saralle se soittaa, että... Sulla derra. Joo, että putkallekö täs voi puhua tossa kumminoihin, ei? Joo, siinähän, joo. Kato niin näkyypi. Kuas tää on? Sara. No missä Pohjola. Systeri on? Jossu, missä sillä on? Sillä oli kuulemma huumehia taskussa 12 grammaa. Tässä joku kuja. Joo, tuo on tälle 5 tiirikkoja. Lähen samaa ehkä tiirikoimpa. Tarvii ainakin 2. Kiit. Musta nyt tuntuu, että on ehkä vähän nuoria. Voi olla, me käy tiirikoimassa auto, niin vittuu sen. Onkohan ne kahtunut siitä autosta vierata? Mikä auto siellä on siellä? Saa. Carlos, eihän sulla ollut se auton takakontissa mitään. Hyvä. On se tuolla peräänä, mie näen sen täällä. Missä, poliisihallissako? Juu, täällä alakerrassa se on tuolla parkissa.
Hetki. En mä edelleenkään näe sitä sinun auttua kyllä tällä poliisin parkkeerissa. No mie lähden hakemaan. Ai tossa, toi softeri, joo näen minä sen. Juu. Mie lähden hakemaan sen nyt hänelle. Mulla se on käynnissä. Tiirikon vielä sitten varmaan. Se on... Tossa on toi karakaraki. Ja... Softeri ja kaikki. Emme kyllä softeri, mitte muuta auto näe kuin sinun auto. Ei vaan siis tossa etupihalla. Mikä karakara sinne on etupihalla? No vittu Julian karakara tai sitten se. Joo, no mieltä sen vaikka sitten. Ajan perkin! Jaa, missä se on se karakara? Siinä parkkeerissa. Näin miksi siinä on kuskia mukaan nyt tällä hetkellä? Helvetti! Sanotko Julialle, että tuo tiirikoita kävi pikku äkkinen? Tästä lähti karakara. Mulla. Noppa. Saatoin tiirikon ja ovia tuota sisäpuolelta. Haluut sen nää puomit auki? Juu juu, ne auki, niin me pääsen helvetti. Se on auki. Jumala. Ei kun ei pappamalla kans kaiken. Perkele minun autoa, ette muuten ota. Jätkät, ette tiedä mitä. Me on vieren nasin kyyvissä. Jumala. Mekin kyllä tuu siihen kyyttiin, kun tuota... Etkä tuu, kun me ollaan nyt kahdesta, me ei otanut näkkoisen kanssa, nyt kannataan kahdesta, me ei tiedä kuka tää on mitään. Höpö, höpö! Turpa kiinni, eläkä ulises sille. Höpö, höpö!